No tota, nyt syntyi tossa kuukausi sitten toinen lapsi, että tälleen kauden aikaa ei hirveästi vapaa-ajan ongelmia. Kesällä pääsee golfaamaan ja syksyllä metästelemään, että siinä on varmaan ne isommat, mitä pääsee harrastelemaan muutakin. Joo, aika kova suurkuluttaja, että kotimaiset maalaiskomediat tulee ja Netflix on aika kovalla käytöllä, että ihan sekalaista. Tomaattinen jauhelin ja kastike, se on aika kova. No siinäkin ollaan aika sekalaista, että talvella hiihtoa, ampumahiihtoa, niitä varmaan eniten. Silloin tällä NR-matsi tulee katsottua ja tietysti isoja futismatseja, yleisurheiluvisoja, niin niitäkin se on. Varmankin silloin nuorena poikana, kun pääsi ensimmäisen maaottelun pelaamaan, niin se on sillä jäänyt mieleen. No totta kai se ensimmäinen peli liigassa ja sitten ensimmäinen maali, niin se on ehkä niin kuin päällimmäisenä jäänyt sille isommin mieleen. On tosi iso asia, että silloin joskus nuorempana siitä haaveili ja itse tavallaan unohtukin jo välissä, että elettiin ihan normaali elämä, käytiin töissä ja harrastettiin jääkeikkoa. Kyllä tämä, kun se varmistui tänne jäähän, niin kyllähän se tuntui niin kuin mahtavalta. Ensinnäkin kolmas divaria lukuun ottamatta kaikki sarjat pelannut ja tota, tietysti aina kun noustaan, niin ne jää mieleen. Ja sitten varmaan se Suomi-sarjan mestaruus, kun IPK nousi sitten mestikseen ensimmäistä kertaa. Ilomielin lähdin siihen mukaan ja sain jättää niin kuin päivätyöt pois ja lähteä. Että, no, elämäntapa muutos on ihan aikana piti tehdä, että miten ruveta syömään ja lepäämään. Että, tota, koko ajan uutta opittavaa ja tähän asti hyvin oppinut, ei tästä voi kun nauttia. Varmaan joku 7 vuotta sitten Iisalmassa Heikki Hiltunen. No itse rauhallisuus. Dustin Pufflin. Iso mies. Vahva härkä. Sokeri. Nyt päässyt onneksi aika hyvin eroon siitä, että Könönen. Helppo. Se oli nyt tänä syksynä, tota, oli siinä koeaika käynnissä. Ja sitten otettiin sinne coachikoppiin ja sanottiin, että haluat pitää mut täällä. Se on. No, aika vähän joutunut niitten kohteeksi, mutta yhden kerran on kirkkaat teipit ollut terissä, kun lähtenyt jäälle. Lappalainen ja Könönen kyllä kamppailee kovasti siitä. No mä en ole hirmu tarkka omista varusteista, mutta hanskat pitää olla semmoista, mistä itse tykkää. Mukava toimii. Kim nousi ja se liikke. No, silmiä hyvelevä toiminta. Lämäri. Laukaus. Iisalmi. Syötöllä. Överi. Valkki.